Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä, mutta ei olla Ylläksellä. On täällä Rovaniemellä Ounasvaaralla. Viime videolla kävin ajamassa tuo Rovalenkin, se on tuo pisin tuossa. Ja nyt menen sitten tuo, mikä on tuolleen sinisellä merkattu. Ei ehkä välttämättä kauhean hyvin näy. Niin se on Totto. Niin mä käyn ton Totton ajamassa ja katsotaan millainen se on. Rova oli vähän semmonen, mutta paikoin tosi kiva, paikoin melko tylsä. Sitten osittain oli vähän minun makuun turhan paljon juurakkoa, mutta niinku, se on mistä tykkää. Joo, nyt piti ihan niinku katsoa, että mitä täällä niinku Roll Outdoors niinku lupaa, niin Suomen parasta maastopyöräilyä Rovaniemellä. No ei ne kyllä sano, että niillä on parhaat reitit. Koska joo, no edelliseltä videolta voitte katsoa sen ton Rovan, niin ei se kyllä Ylläksen reiteille pärjää mitenkään. Nyt lähdetään katsomaan se Totto, että onko se yhtään parempi. Kovasti äsken juoksi tommosia likkoja, että niitä meni aika monta silleen, niin että ne oli ja hyväkuntoisen näköisinä menivät, että tuntui, onko joku urheiluluokka tai jotain, että kun ne meni ihan juosten ja tuli tuolta noin niinku tuolta, ei ollut mikään niinku ilmeisesti mikään lyhyt kiekasu, vaan näytti niinku, että tuli tuolta vähän kauempaa. En tiedä sitten. Mut joo, tää nyt sit lähtee tää reitti, niin tässä tätä samaa reittiä sen Rovan kanssa, eli on tämmöisenä punaisilla pilkuilla merkitty. Eli lähdettiin tänne mäkeä ylös. Tässä on tää Frisbeegolf-rata, niin sen alapuolelta menee tää reitti ja täältä tää lähtee sitten metsää. Rova ja Totto lukee tässä, niin tänne mennään. Tästä nyt sillain niinku, otetaan nyt tähänkin vähän tätä alkuun tätä. Mä en nyt ehkä ota tätä yhtä paljon kuin alkupätkää kuin mitä otin sillä edellisellä videolla. Jaha, terve. Edellisellä videolla, niin koska tää on tätä samaa. Jos kiinnostaa nähdä, että miltä näyttää tän alkupää, niin käykää kattoo toi edellinen video, missä on sitten toi Rova ajettu, niin tästähän on iso osa, en tiedä, 1/4 varmaan, niin ellei enemmänkin, niin samaa tämmöstä reittiä. Eli Rova ja Totto menee alkuun samassa. Ja alkuunhan tää on tämmöstä aika lailla kivaa polkua, sorastettua, helposti ajettavaa. Tuolla sitten myöhemmin muuttuu vähän kivikkoisemmaksi. Katsotaan, että minkälainen toi Totto nyt. Se pitäisi olla nyt sitten vähän teknisempi kuin toi Rova, mutta ei mikään megatekninen. Toi Rovahan oli silleen hyvin vaihteleva, että joo, tänne mennään oikealle tästä. Niin Rova oli semmonen niinku paikoin tämmöstä metsäpolkua ja välillä hyvinkin kivikkoista metsäpolkua. Ja sitten ihan soratietä, hyvin pitkiä pätkiä. Ne oli ne soratieosuudet vähän tylsiä, että mä luulen, että jos on aikaa käydä vain yksi ajamassa, niin se on ehkä varmaan sitten Totto, mutta katsotaan sitten kun päästään sinne osuudelle, mikä ei ollut yhteistä, niin onko me vielä sitten samaa mieltä. En mutta katson äsken kelloa, katsotaan mitä se on nyt, kun mä olin siis tunti, ootappa nyt, 9:47, eli no, on vähän niin kuin ylimitoitettuja ne aika-arviot. Kun mä tossa pikkasta vajaa 8 lähdin, niin 9 lähdin, niin se on vajaa tuntia. Mä olen täällä jo jonkun matkaa täällä nyt sitten tätä
Rovaa menossa ja tehnyt spiikit ja muut tuolla ja vaihtanut akkuja ja kaikkea. Eli kyllä pikkus toi mun penkki. Ei. No näin kerran löysty toi penkki niin, että se lähti siitä seilaamaan. Niin mä ajattelin, että pitää katsoa, että laittaa ajoissa. Niin! Siis nettisivuilla pitää vielä tarkistaa, pitikö paikkaansa. Mun mielestä siellä luki aika-arvioksi 1-3 tuntia tuolle Rovalle. Mä tos kun äsken katoin, että paljonko mulla on ajettuja niin kuin aikaa tällä, niin toi näytti tunti 10 minuuttia ja mä oon tullut sentään tuolta niin kuin, vajaan 10 kilometrin päästä tänne, että ne oli siinä mukana. Niin siinä, oliko se oikeesti niin? Katsotaan. Kyllä, tunti 13 minuuttia ajettu nyt ja 20,2 kilometriä. Niin, ja tosta oli se 11,7 kilometriä oli toi Rova. Niin vähän on niinku yläkanttiin noi aika-arviot. No ne tietysti saattaa olla, että jos ne on jos menee manuaalipyörällä, niin on tossa nyt jotakin mäen tynkää, missä sitten vähän hidastuu meno. Joo, mutta näin. Joo, no ehkä sitten, en tiedä. 3 tuntia on kyllä todella paljon tällaiselle polulle. No, aika samaan tahtiin kuitenkin melkein kuluu matka kuin Ylläksellä. Ainakin näin alkuun ja sitten tuolla Rovalla meni niissä soraosuudet aika vauhdilla. Katsotaan nyt sitten, että onko tää nyt sitten, tämä Totto on ilmeisesti nyt sitten kokonaan niin tommoista metsäpolkua. Sen huomasin, että täällä vähän vaihtelee tää niinku polun laatu, kun se on aina näitä niinku yhdistelty selkeästikin eri polkuja, niin on sitten vähän monenlaista. Mutta sehän on tietysti täällä kivaa, että onkin vähän vaihtelua. Että no niin, tänne jatkuu. Sittenhän täällä menee tommosia ihan, no on sitten varmaan niinku kävelyyn aateltu tai juoksuun, on tommosia ihan sorastettuja täysin tasaisia polkuja tai kävelyteitä. Nyt tultiin tälle juurakkoiselle pätkälle. Tässä lienee parempi pitää pientä vauhtia, niin en tiedä kumpi on parempi. Kovempaa kojaani täristä ja tiuhempaa. Jos yrittää näitä vaikka väistellä näitä juuria, niin jos se olisi semmonen toimivampi ratkaisu. Tässä on tässä alkupäässä niin kuin paljon väljempää tää, että tuossa Rovan loppupäässä ainakin siellä oli, niin sitten paljon tiuhemmassa metsässä ja oli vähän kapeampia noi baanat, mistä mennä, niin siinä oli yksi väli oli semmonen, missä mulla osui tanko puuhun ja sitten jollakin muulla, tai aika monella muulla osunut sitten kanssa tätä mun penkki nyt tässä venkoilee. Katsotaas toi. Katsotaan. Tuntuu niin kuin tää jostain syystä nyt joustaa vähän liikaa tällä puolella tää mun. No onko se vaan siitä, että tää on löystynyt. Saattaa se olla vaan ihan siitä. Joo, mutta katsoppa. Joustaa paljon enemmän toiselle puolelle tää mun satula. Mutta miksi? Sitä mä tässä ihmettelen. No olkoon. Saattaa tietysti olla tuolta katkenut tuolta keskeltä taas. Mä nyt ajan tän nyt kuitenkin. Toi ruuvin kiristäminen kyllä auttoi tuohon satulaan, mutta mä ajattelin, että mä kokeilen, katon sen sitten, kunhan pääsen taas autolle, niin sitten uudestaan.
Mullahan kävi sillä lailla, että multa toi raudat, mihinkä kiinnitetään toi satula tai millä, niin katkes tosta Brooksin samanlaisesta satulasta. Sain toki sitten uuden satulan siihen sitten tilalle, mutta ja tää on nyt sitten niinku erikseen nostettu. Mulla on 2 nyt noita tommosia samanlaisia satuloita. En lähde nyt siirtämään nyt satulaa. Siellä ei näkynyt, että se olisi mennyt poikki. Mutta jos se on poikki tuolta niinku sieltä kiinnikkeen sisältä, niin sit jos mä lähden siitä siirtämään, niin mä en välttämättä saa sitä yhtä hyvin paikalleen. Eli että muuttuu ajaminen tosi ikäväksi, niin mä tsekkaan sen tossa myöhemmin. Vai onko tossa ihan vaan se, että on venynyt sitten toi nahka jotenkin eri tavalla, jolloin sitten menisi tuolla, että sitä vähän kiristäisi satulaa. Siis siinähän on tommonen, millä saa istuinosaa nahkaa pingotettua enempi, niin semmonen ruuvi tai mutteri, niin täytyy katsoa, että jos sitä pitää väännellä sit, jos toi niinku oli sen takia, että se on vaan mennyt liian pehmeiksi. Mutta pitää nyt yritellä ajella nyt vähän silleen semisti kevennellen, ettei mene sitten suotta enempi rikki, jos se on rikki. Vielä ollaan tällä samalla polulla, eli tää Rova ja Totto niin menee hyvin pitkän pätkän tästä alkuun samaa reittiä. Tää on oikein kiva täällä ylhäällä oleva tämmönen, mä tykkään tästä, tää on tämmönen vähän vähempi niinku tärinää. Ja sitten mitä täällä nyt on tätä kiveä, niin tää on tämmöstä niinku kivasti ajettavaa, että ei ole semmosia kiviä, mihin niinku yhtäkkiä niinku seisahtaa matkanteko. Tämmönen helposti ylitettävää, mukavan tuntusta polkua, mitä pystyy sitten vähän nopeammin ajamaan. Sen mä huomaan, että mulla on todennäköisesti nyt kun menen toista kertaa tätä samaa reittiä, niin nyt mulla on jo enemmän vauhtia kuin ekalla kerralla. Eikä nyt jostain syystä, kun sillä ekalla kerralla vähän puutu käsi, niin nyt ei puutu samalla lailla. Että tässä nyt ehkä kun tietää jo vähän mitä odottaa, niin ei ota niin tiukasti kiinni, että ottaa vähän rennommin. Eli kun täällähän nyt ei ole mitään semmosia ylläri isoja alamäkiä, missä yhtäkkiä vauhti kiihtyisi ihan älyttömästi, että on niin kuin melkein koko ajan semmoista poljettavaa. Katsotaan nyt sitten, kun toi muuttuu sitten toi polku sit jossakin vaiheessa sellaiseksi, että täytyyhän sen alaskin päin mennä, niin minkälaiseksi se sitten menee. Rovalla nyt ei ollut ainakaan mitään semmosia yllärijyrkkiä. Katsotaan minkälainen on tää. Tai siellä on ne alamäät niin tasaisia. No niin, tässä nyt sitten tulee risteys. Eli oikealle Rova, vasemmalle Totto. Ja nyt ne lähtee Totto. Ja Totto on merkattu sitten tällä samanlaisilla oransseilla täplillä. Katsotaan nyt mihinkä tää nyt sitten saapuu. Koska siitä ei kyllä ottanut selvää siitä minkä me tulin, että miten nää oikein eroaa sitten, vai yhtyykö nää jossakin toisiinsa, en osaa kyllä nyt sanoa. Alkuun on verrattuna tuohon Rovaan, niin tää on kyllä nyt tässä itse asiassa helpompaa, kun toi Rovan jatko oli tosta. Mutta katsotaan minkälaista tää muuttuu, että onko tässä nyt sitten. Nyt pitäisi olla nyt paljon enemmän mutkia tällä. No niin, nyt tulee sitä juurakkoa. Joo, noin. Elikkä mun mielestä siellä luki, että tää on teknisempi. Eli tarkoittaa varmaan, että juuria on enempi. No, on paksuja juuria. Tää on ihan hyvä, kun tää on tälleen kunnolla kyltitetty, koska näitä polkuja kyllä menee tällä aivan ristiin rastiin. Et niinku, jos ei olisi näitä merkkejä, niin
en tiedä miten pitkään täällä Sahaisana risteyksistä väärin ja noin, mutta erittäin hyvin merkatut reitit. Joo, nyt on tämmöstä niinku kun on niinku metsäpohjasta polkua. Tää oli nyt mun mielestä sitten vähän lyhyempi sitten kuin toi toinen, mutta täytyy nyt sitten katsoa mikä tämän pituus nyt sitten oikeesti nyt sitten oli. Sittenhän täällä oli semmosia merkattuja, oli noita alamäkipolkuja, eli pitää nyt vähän selvittää, että mitä kautta mistä mennään ylös, että uskaltaa laskea alas. Tai siis silleen, ettei aja väärään suuntaan. Ja sitten oli merkitty tonne niin kuin soratie polku ja sitten tonne pidemmälle, että oli niin kuin porotilalle ja mitä niitä nyt oli semmosia edestakaisin reittejä tuolla kartalla. Eli en tiedä onko ne sitten kanssa mitenkä ne on merkitty vai pitääkö seurata karttaa. No niin, nyt meillä on alamäkiä. Nyt taas siellä alamäessä alkoi vähän taas sormia puuluttaa. Hetkinen, kummis tää nyt menee? Tänne on tehty tämmönen kuivempi pätkä. Ohittaa ton märän. Tämä oli ihan fiksu idea. Tänä kesänähän noin märät eivät varmaan ole suurimmassa osassa maatalouden ongelma, mutta täällä nyt näyttää vähän kosteilta. Onkohan toi viime yön vesisade sitten kostuttanut tai jotain, vai onko täällä kassatanut muutenkin? Noin. Sitten lähtee tänne päin. Todella hienosti nämä merkitty. Tää on kyllä, täytyy sanoa, että tämä Totto on nyt kyllä mukavampi polku kuin toi Rova. Se oli varmaan niinku se Rova silleen meinattu, että se on niinku helpompi, kun siinä on niin paljon sitä soratietä. Mutta tää on kyllä mukavampaa ajettavaa tämmöstä niinku oikeita niinku metsäpolkua. Ei ole millään muotoa hankalaa. Täällä on paljon vähemmän kiviä kuin tuolla Rovalla. Ehkä tää sittenkin on se helpompi. On kivaa polku. Tää on hyvä reitti. Kun tulette Rovaniemelle, niin tulkaa Oudasvaaralle ja ajakaa Totto. Tää on kyllä niinku... Tää on ihan kerrassaan mainio reitti tämä. Joo, se tää reitti tuossa kartalla katsot, että kiermurtelee ihan älyttömästi, mutta näähän aina tämmöisistä risteyksistä kääntyy sitten, että se niin kuin ilmeisesti ajellaan vähän niin kuin edestakaisin tässä huipulla näitä polkuja, että no niin, tänne päin. Joo, tää menee. Kyllä, mennään niinku siksakkia edestakaisin tätä, mutta eipä se mitään. Tämähän on ihan jees. On kyllä valtavat määrät polkua täällä mäen päällä. Nyt sitten mennään tonne. Joo, siis edestakaisin. Nyt mennään taas tänne. Joo, välillä on tässäkin, on onneksi aika lyhyitä noi tommoset niinku tylsät helpot pätkät, mutta on niitäkin vähän se. Mutta erittäin miellyttävä reitti. Millään muotoa ei kyllä ole mun mielestä mikään tekninen, jos ei sitä nyt niitä ihan
joitakin juurakoita siinä alkupäässä tai tuossa niinku jossakin välissä, missä se nyt oli, huomioida, mutta täällä on aika hyvä. Merkittävästi parempi reitti kuin se Rova. Suomen parasta maastopyöräilyä, niin tää on ihan hyvää maastopyöräilyä. Mä nyt lähtisin vielä keulimaan sillä, että nyt ihan niinku tällä valikoimalla, että se nyt olisi Suomen parasta, mutta ihan hyvää. Ja silleen, että jos Rovaniemellä asuisi, niin kyllähän täällä tulisi varmasti käytyä ajamassa. Mutta ei tää semmonen oo, että mä nyt vartavasti lähtisin Ylläkseltä ajamaan. Et jos nyt miettii vaikka Pahakurun lenkkiä, niin se on se teknisesti haasteellisempi. Enempi on nousumetrejä ja matkaakin enempi ja maisemat on kyllä sitten niinku aivan eri luokkaa kuin täällä. Jos jonnekin pitää ajaa, niin mieluummin mä ajan sinne. Mutta tälleen kun pitää päivä viettää Rovaniemellä, niin siihen tää on ihan ok. No niin, tänne menee taas. On. No niin, siinä on sitten vähän. Tännekö lähtee? Lähteekö tonne? Eikö tänne lähtee? No niin, ei mennytkään tonne. Tää nousee ilmeisesti nyt sitten tänne ihan ylös tämä reitti. Joo, kyllä toi satula nyt vähän antaa toiselta puolelta enemmän periksi tässä pyllyllään ajaessa kuin normisti. Mutta onneksi tässä alamäkihommissa niin tää kuitenkin keventää. Mihin me mennään? Tonne. No niin, nyt meillä on vähän kiviäkin täällä. Ja tänne ne koululaiset, mitä tuossa näin Rovan lenkillä olin, niin ilmeisesti kiipes. En ole eri koululaiset, ne on pienempiä. Mä ajattelin, että kylläpä ne on ollut nopeita. Mutta ei ollut ihan niin nopeita. Täällä on joku noin ja tuohon suuntaan. Sitten me ollaan taas vähän tonne. Joo. Pitää aina välillä vähän katsella, että mihin tämä reitti kulkee, kun ei tiedä. Oletettavasti nyt taas tänne. Siellä on taas pyöräkyltti, kääntyy tonne. Ei tässä kyllä niinku eksymään sillä ei pääse. Hetkittäin pitää vähän hidastaa ja katsella eteenpäin, että missä hän menisi. Muutaman täplän lisää voisi maalata, niin sitten olisi aika bueno. Mä en tiedä minkä verran näitä ajetaan, koska minä niinku mitenkään niinku mielettömän kuluneen näköiset on nämä pohjat kyllä. Aha. Täällä on sitten joku parkkipaikka. Täältähän voitaisiin sitten kanssa varmaan aloittaa lenkin, jos siltä tuntuu. Totto jatkuu tonne päin. Joo, tänne on niinku merkattukin sitten noin, että jos meinaa niinku ajaa tai kun lähtee tältä Hotlalta, eikö hotelli toi varmaan on? Kyllä toi hotelli Ounasvaara. Niin jos siitä lähti, niin tässä oli kyltit sitten. Joo, mutta nyt on taas alkuun tämmöstä vähän
turhankin iisiä tässä välissä. Nyt on ihan pyörätietä. No ei sitä voi sitä miettiä, kun jos ei ole polkua olemassa, niin sitä ei oo. No niin, täällä on sitten joku ravintola. Sitten mihinkä tää jatkuu? Tää jatkuu ilmeisesti tonne. Noin. Menikö se tonne? Vai? Eikö tuolla on varmaan? Lukeeko tuolla Totto? Katsotaan. Tuolla lukee Totto. Mennään sinne. Keino oli tonne, mutta mennään Totto tänne. En tiedä minkälainen on sitten Keino. No niin. Keino on ilmeisesti ihan vain alamäki sitten. Se on sitten jotakin toista polkua, suorempaa polkua sitten. Niin, nyt on sitten vähän mutkaisempaa. Noin. Siinä oli päivän jyrkimmät mutkat ja sanotaan näin, että hippasen haasteellisemmat, ei nyt vaikeat ollut, mutta piti kääntää enempi, jonka seurauksena sitten piti tasapainolla, kun meni niin hitaasti, että noin, ja sitten jatkuu taas. Nyt kun mun oletusarvo on tässä, että tässä on nyt sitten loppumatkalla alamäkipainotteista, koska kai tuossa oltiin tultu ylös kuitenkin jo jonkun verran, kun tuolla huipullakin kerran jo käytiin. Totto vaikuttaa kyllä oikein. Edelleen olen sitä mieltä, että tämä on se parempi polku. Nyt tälläkin päästään tänne ahtaampaan metsään. Täällä nämä männyt tässä metsässä on vaan onneksi tommosia vähän kapeampia. Ei niin paljon satu, jos semmoista päin ajaa. Niin. Santasport on nää 1.7, eli aika lähellä loppua se on tämäkin reitti, koska minun mielestä tämä siihen Santasportille siitä mennään mielestäni lähti.
Totto jatkuu tänne. Keino meni toiseen suuntaan. Miten se... Yhdistykö ne jossakin tossa vai oliko tämä keinoa tähän suuntaan sitten? En tiedä. Joo, kyllä. Keino. Tämä on myöskin keino. Eli en tiedä mistä se tuli. Joo. Eli osittain menevät päällekkäin täällä nämä reitit. Tää on kyllä siis täytyy sanoa sillä lailla, että mun mielestä on ihan niin kuin mietitty, että kumpaan suuntaan tää kannattaa ajaa. Tää on, on kyllä maastollisesti minusta on parempi ajaa tähän suuntaan tätä. Nämä kapeimmat kiemurtelevat on tänne sitten tänne alamäkeen. Merkintä. Hei, tultiinko me nyt tälle samalle sitten? Joo, tässä taisi nyt sitten yhdistyä tähän samaan tämä, mikä oli se edellinen, niin tämä reitti. Eikä se, tässä on sama kuin ollaan taas Rovan reitillä. No sen takia se sitten oli tuolla vähän epäselvää, että mistä se Totto tulee takaisin tonne. Koska sehän tulee täältä samaa. No niin, nyt minä ymmärrän. Nyt jos mietitään näitä kahta reittiä, Rovaa ja Tottoa, niin Rovasta puuttuu ne Toton parhaat pätkät. Ja ne on korvattu selvästi huonommilla pätkillä. Rovan vaikeimmat ja kivisimmät osuudet, niin näähän on selkeästikin täällä sama yhteistä reittiä tän Totton kanssa. Ja sitten taas noi Totton kivisimmät osat ovat samaa Rovan kanssa. Niin päin, koska sitten taas tuolla oli kyllä Rovallakin riitti kiveä tuolla muualla. Ja sitten siellä oli ne, missä ei ollut kiveä ja kantoa, niin ne on sitten sitä umpitylsää soratiepätkää. Niin jos joku tykkää golfkentästä, niin toki sitten se maisema on ihan jees sillä. Mutta jos tulette tänne, niin ajakaa ehdottomasti toi Totto. Totto on valtavan paljon parempi kuin mitä on Rova. Eli hyvä, että on näin päin. Olisi vähän voinut harmittaa, jos olisi jäänyt toisinpäin. Eli ensin ajoin Rovan, joka oli huonompi, ja sitten tämän Totton, joka oli oikein mukava. Jos olette Rovaniemellä, niin tulkaa ajaa Totto. Kiva, kun seurasitte taas. Tykätä saa ja sillaa ja kommentoida. Ja katsotaan nyt sitten, että minkälainen on sitten seuraava video. Nyt mä en taida noihin alamäki-hommiin lähteä. Mä vähän jänskettää tän satulan kanssa, että mitä tän kanssa käy. Niin mä taidan lähteä tosta ajelee jonnekin ja katsoo jotakin ruokapaikkaa. Se on moro.